Gaussin kellokäyrä on kaikille tuttu. Sen mukaan jakautuvat tilastollisesti niin verenpaineet, koetulokset kuin ihmisten pituudetkin. Mutta mistä se Gaussin kellokäyrä oikein putkahtaa tilastoihin? Sen taustalla on keskeinen raja-arvolause, joka sanoo, että samoin jakautuneiden satunnaismuuttujien summa noudattaa normaalijakaumaa eli Gaussin kellokäyrää. Tässä videossa emme todista tuota lausetta, vaan etenemme kokeellisen näytön avulla. Katsotaan tilannetta, jossa on monta peräkkäistä vaihtoehtoa ja aina puolikkaan todennäköisyydellä. Jos pallo putoaa täältä alas, se putoaa jommalle kummalle puolelle, vaikka tänne, ja toinen vaihtoehto, vaikka tänne, ja siitä sitten tänne. Ja putoetaan uusi pallo, se menee ehkä eri tavalla, ehkä tänne, ja tänne, ja tänne. Ja näin kerääntyy sitten, kun palloja pudotetaan paljon, ne jakautuu tänne eri vaihtoehtoihin, ja katsotaan pikkusen lähemmin, miten nämä menee. Pohditaanpas pikkusen tämmöistä tosi yksinkertaista mallia ihmisen pituuden muodostumiselle. Pituuteenhan vaikuttaa useampi geeni ja tietenkin ympäristövaikutukset, ja katsotaan, mitä tapahtuu tosi yksinkertaisessa tilanteessa, missä peräkkäin on valintoja 50-50 todennäköisyydellä, että joko saa vähän boostia pituuteen tai sitten semmoinen boosti jää saamatta. No tässä ensinnäkin on tämmöinen nyt geeni A, joka jakaa porukan kahteen yhtä suureen osaan, ne jotka ei saanut sitä pituutta lisäävää vaikutusta ja ne jotka sai. Eli ihmisistä tämän jälkeen tulee vähän lyhyempiä ja vähän pidempiä. Toinen vastaava geeni siihen perään, niin nyt tämä lyhyempi porukka jakautuu kahteen yhtä suureen osaan, vielä vähän lyhyempään tai sitten keskipitkään, ja samoin nämä pidemmät menee keskipitkään tai sitten vielä pidempään. Sitten tulee ympäristövaikutus, jossa käy nyt taas sillä tavalla, että täältä tämä ykkösen kokoinen porukka jakautuu saman kokoisin, eli tänne menee yhden verran ja tänne menee yhden verran. Nämä kakkoset jakautuu myös, eli tonne menee kaksi ja tonne menee kaksi, ja täällä vastaavasti ykkönen menee tonne ja tonne. Saadaan niin kuin yhden verran lyhyitä, kolmosen verran keskipituutta vähän pienempiä, kolmosen verran keskipituutta pikkusen pidempiä ja sitten yksi osa pitkiä ihmisiä. Ja toinen ympäristövaikutus jälleen jakaa nämä porukat samaan tapaan ja sitten vielä geeni. Tässä näkyy Pascalin kolmion muotoiset luvut, jossa aina summataan kaksi ylempänä näkyvää lukua. Ja näin tämä homma etenee ja ihmiset jakautuu pikkuhiljaa lyhyempiin ja pidempiin. Katsotaan miltä näyttää, jos näitä valintoja rupeaa olemaan todella monta. Tämä on Galtonin lauta, jossa suuri määrä pieniä kuulia putoaa alas ja joutuu valitsemaan monta kertaa peräkkäin, mennäkö vasemmalle vai oikealle. Kokeillaan. Gaussin kellokäyrähän siellä muodostuu. Siinäpä oli pieni kokeellisen matematiikan tuokio, joka näytti Gaussin legendaarisen kellokäyrän synnyn. Pieni muistutus loppuun vielä lukion menijöille. Ottakaa pitkä matikka. Se kannattaa. Matematiikka kuuluu kaikille.